Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Viimeiset viikot on ollut aika härkäisiä jaksoja tällä Traders Clubin puolella, niin tänään puhutaan sitten riskeistä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka taas jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Kesä lähestyy kovaa vauhtia ja meillekin on itse asiassa tulossa vaan enää yksi jakso ennen kesälomia tämän jakson jälkeen. Joten on ihan hyvä vähän kurkistaa, että mitä siellä markkinoilla on nyt niin kuin ylipäätään tapahtunut ja mitä sun pitää pitää silmällä, jotta salkku ei mene ihan kuralle tuossa kesän aikana. Lähdetään tänään liikkeelle SP500 ja päivägraafeilla. Ja mitä siellä nyt oikeastaan on viime kuvasta jälkeen tapahtunut? Ollaan vähän tultu alaspäin. Siksakki on kyllä vedetty tässä näin pari prosenttia ylös, sitten vähän alaspäin, mutta tässä ei niinku juurikaan ole tapahtunut nyt viikon aikana niinku indeksitasolla yhtään mitään. Et ollaan vähän kelluttu tuossa 20 liukuvan päällä ja vääjäämättömästi tuo 50 liukuva lähestyy tuossa. Ainakin se, mitä mä oon koko kevään tässä toitottanut, niin mulla on vähän semmoinen fiilis, että nyt nämä liukuvat on niitä, jotka painaa sitten taas hintaa alaspäin. Toki jokuhan kommentoi meille tuonne videoon, että liukuvathan ei itse asiassa niitä hintoja paina mihinkään. Mutta teknisen analyysin mukaan niin nämä viivat toimii ikään kuin tuki- ja vastustasona, joten se niin kuin ainakin tällainen graafeilla näyttäisi siltä, että toi 20 liukuva tällä hetkellä kannattelee tuota hintaa, kunnes sitten toi 50 liukuva tulisi ja painaa sitten taas hinnan uuteen laskuun. Joo, tosiaankin ei juurikaan olla hirveästi liikuttu mihinkään viimeisen viikon aikana, kun kuvailtiin viimeksi. Ja tämä oli ehkä se teesikin, että nyt ei saada niin voimakkaita pomppuja, mitä ehkä ollaan saatu tässä tai mihin ollaan totuttu viime vuosien aikana, vaan ennemminkin saadaan tämmöistä niin kuin aaltomaista liikettä ylös, välillä alaspäin. Ja tässä on niin kuin treidattavia liikkeitä, koska nämä liikkeet on kuitenkin loppupeleissä aika isoja, että nämä viimeisenkin viikon aikana ollaan nähty justiin se 3% ylös, 3% alas monta kertaa. Eli niin kuin hyvin löytyy niin kuin treidattavaa etenkin päivän sisältä tai muutaman päivän swingeinä. Ja seuraava iso liike onkin mielenkiintoinen, että minne mennään. Et kuten sanoit, niin ollaan tässä 20 eman päällä, joka on tällä hetkellä nouseva. Se on niin kuin hetken aikaa tuntunut kannattelevan tätä niin kuin markkinaa niin kuin näillä tasoilla, mutta mitä useamman kerran sitä koitetaan tässä vielä, niin sen todennäköisempää se aina on, että se myös pettää ja valahdetaan pikkasen tänne alapuolelle. Mutta niin kuin lähtökohtaisesti mun pääoletus on se, että nämä viime pohjat, mitkä tehtiin tänne, niin nämä pitäisi ainakin vähän pidempään. Eli vaikka tultaisiin tänne vähän alemmas, niin ennemminkin haetaan vaan vauhtia siihen uuteen pomppuun, joka mahdollisesti kantaa sitten taas niin kuin vähän korkeammalle kuin tämä viime pomppu. Ja päästäisiin tänne niin kuin 50 liukuvalle tai jopa sitten sen yli tässä niin kuin seuraavien kuukausien aikana. Ja jos hypätään tuonne Nasdaqin puolelle, niin täällä tosiaankin noi Fibonacci-tasot on ollut aika hyviä tukitasoja, ja nyt vanha tukitaso, siitä on muodostunut vastustaso, eli tämä on tämä 38,2% Fibo, tämä ylempi, 50 Fibo, tämä alempi, ja näiden välillä niin kuin hinta tuntuu pomppivan tällä hetkellä sitten. Ja jos katsotaan tätä sun viime viikolla piirtämää hahmotelmaa siitä, että miten indeksitasolla pörssi saattaisi poukkoilla nyt tässä kesän ja oikeastaan loppusyksyn aikana, niin aika lailla mennään vielä käsikirjoituksen mukaan, että ollaan vielä tässä niin kuin ykkösetapin hujakoilla suurin piirtein. Eli ollaan lähdetty vähän tuolta tämän kuvan viimeisimmän kynttilän kohdilta vähän alaspäin ja niin kuin sanoit tuossa, että mentäisiin ehkä vähän alaspäin, mutta sitten haettaisiin vielä jonkinnäköinen pomppu ylöspäin, eli tuonne kakkosetappiin. Itellä on näkemys ehkä vähän karhusempi, eli ei vedettäisi tätä tämmöistä näinkään selkeää pomppua, että ennemminkin olisi matka sitten tästä ehkä ennemmin tänne ykkösen kohdalle, mikä täällä alhaalla on. Toki pienellä siksakilla, mutta ei haettaisi näitä tätä pomppua tässä. Joo, tosiaankin tämä viime viikolla piirretty hahmotelma on tosiaankin vaan hahmotelma siitä, että minkä tyyppinen se liike voisi olla. Että niin kuin nämä kaikki etapit, mitä tähän on piirretty, niin ei missään nimessä ole mikään niin kuin kaava siihen, että mitä tulee tapahtumaan. Ennemminkin, jos haluaa tämmöistä niin kuin vähän isompaa kuvaa hakea tästä, niin voi sanoa, että lasketaan hieman alaspäin, niin kuin ollaan laskettukin tästä niin kuin viime viikon kuvasta tänne 4100 pisteen alapuolelle nyt. Ja niin kuin, viestinä tässä on enemmänkin, että tehdään korkeampi pohja kuin tämä edellinen, jonka jälkeen kesän aikana mennään vielä korkeammalle ja aletaan lähestymään sitä 200 liukuvaa keskiarvoa, joka siinä vaiheessa on aika selkeästi laskeva. Ja sen jälkeen alkusyksystä alkaisi niin kuin selkeämpi laskuleiki vielä alaspäin ja tehtäisiin
pohjat joskus tuossa syys-loka-marraskuun vaihteessa tällä alueella ja sen jälkeen saataisiin sitten niin kuin, taas vahvaa pomppua ylöspäin. Tämä on täysin hahmotelma ja mielenkiintoista nyt seuraa tietysti näissä jaksoissa, että mitä tulee tapahtumaan, mutta tämä on niin kuin se niin kuin vähän isompi kuva, että mikä mulla on tällä hetkellä mielessä. Toki jos tilanteet muuttuu, niin vaihdetaan mielipidettä sitten sen mukaan, että miltä sitten niin kuin siinä hetkessä taas niin kuin markkina näyttää ja tuntuu. Indeksistä puheen ollen, niin indeksisijoittaminenhan on ollut nyt kovaa huutoa oikeastaan jo viimeiset 10 vuotta. Joo, tosiaankin. Tämä on aika mielenkiintoista, jos katsotaan, että miten sijoitukset jakaantuu nykyään tuolla rahastoissa ja ETFissä näiden passiivisten ja aktiivisten rahastojen välillä. Eli niin kuin nähdään tuosta grafiikasta, niin viimeisen 10 vuoden aikana on tapahtunut aika iso muutos siinä, että iso osa rahoista on siirtynyt näistä aktiivisista rahastoista ja ETFistä passiivisiin rahastoihin ja ETFiin. Ja tosiaan tuossa viime vuoden lopussa ensimmäistä kertaa näissä passiivisissa rahastoissa oli enemmän rahaa kuin näissä aktiivisissa. Ja se tarkoittaa myös sitä, että rahavirrat on suuntautunut vahvasti näihin passiivisiin rahastoihin. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa on se, että nimenomaan nämä isoimmilla painoilla näissä indekseissä olevat firmat on hyötynyt ikään kuin tästä, ja niiden arvostuskertoimet on ehkä niin kuin vähän venynyt myös sen takia, että niitä on ikään kuin pakko ostaa, että jos sulla tulee passiiviseen indeksirahastoon sijoitus, niin sillä summalla ostetaan niitä firmoja, jotka kuuluu siihen indeksiin. Ei ole mitään väliä, että mikä sen firman arvostustaso on sillä hetkellä. Millään tekijällä ei ole periaatteessa mitään merkitystä, että sitä ostetaan käytännössä sinä päivänä sillä summalla, mitä asiakas sinne sijoittaa. Ja tosiaan tämä on ehkä niin kuin aiheuttanut sitä tuolla markkinalla, että näiden niin kuin isoimpien firmojen arvostuskertoimet on venynyt aika korkealle. Ja nyt tässä niin kuin tämän laskun aikana ne ei ole pakittanut yhtään niin alas kuin sitten, jos mietitään näitä niin kuin pienempiä firmoja ja keskisuuria firmoja. Eli tässä tosiaankin näkee 12 kuukautta eteenpäin tulosennusteella PE-luvut niin näille isoimmille firmoille, eli SP500 tässä tämmöisellä oranssilla, midcap-yhtiöt tämmöisellä harmaalla ja sinisellä sitten pikkufirmat. Jos katsotaan tosiaankin niin kuin näitä midcap- ja smallcap-firmoja, niin siellä arvostuskertoimet tällä tulosennusteella on tosi matalalla tällä hetkellä. Eli siellä ollaan oikeastaan niin kuin tämmöisissä kriisiluvuissa, ja voi sanoa, että monella tapaa siellä niin kuin löytyy tosi mielenkiintoisia houkuttelevia arvostuskertoimia tällä hetkellä, ja mielenkiintoisiin hintoihin noita yhtiöitä, että siellä ollaan tosiaankin tultu rajusti alas tässä viimeisen vuoden aikana. Ja tähänhän me ollaan kiinnitetty huomioon tässä viimeisen puolen vuoden aikana, että iso osa näistä niin kuin pienemmistä yhtiöistä teki huippuunsa tuossa jo viime vuoden aikana, paljon aikaisemmin kuin sitten milloin nämä indeksit teki huippuunsa. SP500 teki huippuunsa vasta tämän vuoden alkupuolella, ja nyt tämä viime aikoina nähty lasku on tosiaankin laskenut näitä arvostuskertoimia, mutta ei olla lähellekään missään niin kuin tämmöisissä kriisilukemissa toisin kuin näissä niin kuin pienemmissä yhtiöissä. Ja tästä graafistahan me ollaan käytännössä puhuttu tässä viime jaksojen aikana, että nyt arvostuskertoimet on jo monella tapaa laskenut ihan houkutteleville tasoille, mutta tähänkin liittyy paljon riskejä ja voidaan niin kuin seuraavaksi mennä katsomaan niitä, että mitä ne on ne riskit, mitä kannattaa seurata tässä niin kuin kesän aikana, että jos niin kuin mikään näistä riskeistä tai osa näistä riskeistä alkaa toteutumaan, niin se voi entisestään aiheuttaa laskupainetta tänne arvostuskertoimien puolelle. No niin Jukka, sä oot tähän meille kerännyt tämmöisen kivan pikkusen riskilistauksen, ja ehkä tässä nyt niin kuin nämä ensimmäiset ja akuuteimmat tapaukset, eli inflaatio ja sitä myöten koron nousu, niin ne on nyt tässä niin kuin oikeasti tapetilla just nytten. Sen jälkeen sitten tulosennusteet ja sitten tämä rahapolitiikka, eli mitä nyt sitten keskipitkällä aikavälillä niin sanotusti tapahtuu, eli tuleeko ennusteet olla ensinnäkään oikeassa, ja miten toi politiikka ja kiristäminen, niin miten se vaikuttaa nyt tähän koko maailmantilanteeseen. Sitten sen jälkeen meillä on vielä tämä 3 tämmöistä vähän niin kuin potentiaalista ja ei ehkä ihan niin akuuttia tapausta, eli tämä valtioiden velkakriisi, korona ja muut geopoliittiset tapahtumat, niin näähän voi sinänsä puhjeta uudelleen kukkaan tai kokonaan tulla puskista joku muukin, mitä tässä ei olisi listattuna. Mutta jos me lähdetään ihan tästä akuuteimmasta, eli inflaatiosta liikkeelle. Jo hinnat on ollut ja on edelleenkin aika rajussa nousussa ja jos katsotaan tänne graafien puolelle ja miltä näyttää vaikka ruoan hinnan nousu, niin tämä nopeus tässä niin kuin nousussa on aika pelottavan näköinen, että niin kuin harvoin näkee näin rajuja nousuja ruoan hinnassa, näin pitkäkestoisia ja tällekään ei välttämättä vielä niin kuin suoranaisesti loppua näy.
että näistä harvoin tietää, että minne asti toi nousu jaksaa jatkaa, mutta se on niin kuin selkeää, että jos toi kulmakerroin jatkuu vielä tämmöisenä, miltä se tällä hetkellä näyttää, niin pahaa jälkeä tulee globaalissa taloudessa, koska niin iso osa kotitalouksien menoista menee esimerkiksi näihin erilaisiin ruokatuotteisiin. Ja samalla tavalla myös polttonesteisiin nähdään, että Jenkeissäkin gallonan hinta, eli se on se 3,8 litraa muistaakseni, on noussut kaikkien aikojen ennätykseen. Ja nämä hinnat vaihtelee aika paljon tästä keskiarvosta ympäri Jenkkien maata, että esimerkiksi Kaliforniassa oltiin tuossa viikonloppuna jo lähes $10 gallona hinnassa. Eli sielläkin tosiaan ollaan ensimmäistä kertaa ikinä yli $2 litrahinnassa, ja Suomessakin ilmeisesti 2,6 euroa litra saa maksaa jo polttoaineesta, mikä on hurja lovi kaikkien muiden kohonneiden hintojen kanssa, jotka osuu sitten sinne kotitalouksien budjettiin ja oikeasti niin kuin alkaa vähentämään sitä kulutusmahdollisuuksista kautta, kun hinnat nousee niin lailla rintamalla, että oikeastaan niin kuin mikään ei tunnu niin kuin jäävän paitsi sieltä hinnan nousuista. Mutta tässä viime aikoina inflaatio purskahduksessa on ollut yksi semmoinen kultainen reunus, ja se on se bufferi, mikä on kotitalouksilla kertynyt ylimääräisiä säästöjä tässä korona-aikana. Eli tässä graafissa näkyy tosiaan se, että kuinka paljon vuoden 2019 lopun jälkeen kotitalouksille on jäänyt ylimääräistä säästöön. Ja ne säästöt on varmaan tässä pikkuhiljaa alkanut nyt kulumaan, ja niin kuin nähdään, ja näillä alemman tuloluokan kotitalouksilla nämä säästöt, mitä koronan aikana on kertynyt, niin on aika pitkälti käytetty jo. Eli nyt nähdään niin kuin monesta eri datasta, että säästämisaste on tippunut alimmilleen yli 10 vuotta, eli tarkoittaa, että suurempi osa niistä tuloista menee kulutukseen. Nähdään erilaista statistiikasta, että nämä säästöt, mitä on kertynyt, niitä on alettu syömään, ja myös samaan aikaan nähdään, että velkamäärät on taas alkanut kotitalouksissa kasvamaan aika nopeata tahtia. Otetaan kulutusluottoa, paljon muuta lyhytaikaista luottoa, jotta selvitään niistä jokapäiväisistä kustannuksista, mitä elämiseen liittyy. Ja niin kuin tämä on niin kuin, negatiivinen tekijä, että nämä kaikki on tapahtunut, mutta tosiaankin tämä on niin kuin se pieni niin kuin valonpilkahdus siinä, että pientä bufferia on ollut tätä inflaatiota varten, ja se hyvä tilanne olisi se, jos inflaatio lähtisi nyt niin kuin mahdollisimman nopeasti laskemaan, ja niin kuin tilanne normalisoituu sitä kautta, että nyt pitkittynyt näin korkean inflaation tilanne, niin väistämättäkin vaikuttaa niin kuin hyvin vahvasti siihen, että ne kulutus oikeasti hidastuu riippuen siitä, minkälaisesta tuotteesta tai palvelusta puhutaan. Kuten mainitsit, niin tosiaan inflaatio ja nämä korot liittyy hyvinkin vahvasti toisiinsa, ja keskuspankki joutuu vahvasti reagoimaan tuohon korkeaseen inflaatioon, jos ei se lähde niin kuin nopeasti tulemaan alaspäin. Nyt on niin kuin toive siitä, että ollaan nähty jo se inflaatiopiikki ja se huippu, mutta jos näin ei ole, niin se on sitten niin kuin iso ongelma markkinalle. Et nyt meidän pitäisi alkaa näkemään kuukausittain laskevia inflaatiolukemia. Nythän me saatiin ensimmäinen niin kuin laskeva lukema jo viime kuussa. Odotettiin kyllä isompaa laskua, että siinä mielessä se oli pieni pettymys markkinalla. Ja nyt itse tänä perjantaina saadaan taas seuraava kuluttajahintaindeksi lukema tuolta Jenkeistä. Eli saadaan se toukokuun inflaatiolukema, ja sen pitäisi olla nyt taas matalampi kuin tuon huhtikuun lukeman, ja sitten alkaisi pikkuhiljaa vahvistumaan se teesi siitä niin kuin inflaatiohuipusta ja sen ohittamisesta, ja toivottavasti noi lähtisi laskemaan siitä. Koska jos näin ei ole, niin sen jälkeen keskuspankit on aika isoissa ongelmissa, koska korot on nyt jo noussut aika korkealle, odottaa näitä keskuspankin koronnostoja. Eli Jenkeissä tosiaankin toi 10-vuotisen velkakirjan korko on nytten vähän yli 3%. Mä sanoisin, että semmoinen raja on ehkä tuo 3,5, että jos siitä lähdetään ylöspäin, niin sen jälkeen se alkaa niin kuin aiheuttaa vielä niin kuin vahvempaa painetta tuonne osakemarkkinalle, ja se ei ole missään nimessä hyvä tilanne, ja se varmasti painaa osittain niin kuin markkinoita alaspäin, jos sen 3,5% rajan yli lähtee tuo 10-vuotinen nousemaan, eli se on yksi niin kuin ehkä tärkeimmistä asioista, mitä kannattaa seurata tässä kesän aikana. Ja tämä inflaatiohan on siinä mielessä kelju, että vaikka toi huippu olisikin nyt nähty ja tultaisiin alaspäin, niin se tarkoittaa edelleen sitä, että ne hinnat on täällä korkealla. Eli hinnathan ei lähde laskea ennen kuin inflaatio olisi negatiivinen, jolloin sitten olisikin jo deflaatio käynnissä, mikä on sitten taas päinvastainen tähän inflaation nähden. Eli vaikka
me nähtäisikin tämä huippunut tässä, niin tilanne ei ole sinänsä ohi, koska edelleen ne hinnat on korkealla ja on edelleen painetta sitten kotitalouksilla. Joo, juurikin näin, mutta tosiaankin myös palkathan nousee koko ajan, eli jos tuo inflaatiovauhti hidastuisi ja laskisi sinne keskuspankin tavoitteeseen, eli noin 2%, niin yleensä palkat kasvaa hieman sitä nopeammin, jolloin pikkuhiljaa se palkkakehitys ottaisi sitä hinnannousua kiinni ja tilanne ikään kuin normalisoituisi, mutta näin korkea inflaatio, niin palkat ei pysy tässä perässä ja se aiheuttaisi taas ongelmia kotitalouksiin. Ja toki niin kuin tähän liittyen, mikä aiheuttaa myös ongelmia sinne kotitalouksiin, on korkojen kautta myös niin kuin asuntovelallisille painetta. Eli nyt nähdään jo niin kuin Euroopassakin, että tämä 12 kuukauden Euribori on hyvin nopeassa tahdissa noussut tuolta negatiivisesta ja positiivisen puolelle ja on 0,5% tällä hetkellä. Ja itse asiassa, jos katsotaan taas noita 12 kuukauden Euribor-futuureita, jotka siis kertoo sitä, että missä markkina uskoo sen 12 kuukauden Euriborin olevan tulevaisuudessa, niin sen uskotaan nousevan jo niin kuin 2%, joka sitten jälleen tuntuu siellä kotitalouksien kukkaroissa, kun myös tätä kautta ne lainanhoitokustannukset nousee ja vie rahaa sieltä muusta kulutuksesta. Ja tämä kaikkiaan totta kai vaikuttaa nyt sitten siihen, että kämppiäkään ei mennä kaupaksi, koska jengi pelottaa sitten nämä korot. Kyllä, ja se nähdään tuolla niin kuin jenkkidatasta jo hyvin selkeästi, että asuntojen myyntimäärät on niin kuin hyvinkin nopeassa tahdissa, no voi melkein sanoa romahtanut siitä niin kuin tahdista, mitä nähtiin tuossa korona-aikana, ja nyt saatiin itse asiassa viime kuukauden datassa isoin lasku näissä uusissa myyntiluvuissa sitten vuoden 2013, eli selkeästi niin kuin hyvin nopeata tahtia nyt niin kuin hidastuu asuntokauppa. Ja siihen on aika selkeät selitykset. Se, että niin kun hinnathan on noussut viime vuosina asunnoissa tosi vahvaa tahtia. Ja samaan aikaan nyt kun korot on noussut, Jenkeissä ne ei ole koskaan ollut edes noin asuntokorot negatiivisen puolella, vaan ne on aika korkealla. Ne on yli 4%, jopa 5% ne asuntojen korot siellä Jenkeissä. Ja nyt kun asuntojen hinnat on käytännössä huipussaan ja ne asuntolainat on isoja, mitä niihin täytyy ottaa, niin se korkokulu on aika korkea jo tuommoisella 4-5% korolla, niin se selkeästi kyllä hidastaa tätä asuntokauppaa ja varmaan etenkin, jos se korko jatkaisi vielä nousuaan tässä muiden korkojen mukana, niin alkaisi vaikuttaa selkeästi myös tuonne asuntojen hintoihin laskevasti, jolloin taas sitten on vaikutuksia niin kuin kokonaisuuden tuonne finanssimarkkinoille. No kaikesta tästä huolimatta, niin ilmeisesti yritykselle menee kumminkin ihan hyvin, että jos analytikkoihin on uskominen. No siltä ainakin näyttää, että tosiaan jos katsoo 12 kuukauden tulosennustetta ja kuinka se on elänyt tässä ajan saatossa tuosta vuoden alusta, niin käytännössä tuo 12 kuukauden tulosennuste nousee koko ajan, niin kuin nähdään tuosta ylemmästä sineisestä viivasta. Eli tosiaan analyytikot odottaa koko ajan kasvavia tuloksia ja kaikki, mitä tässä taloudessa tapahtuu, niin tuntuu siltä, että niillä ei ole näihin yrityksiin vaikutusta nyt tällä hetkellä, ainakaan analyytikoiden mielestä tuloksia laskevasti, että aika positiiviset on nämä analyytikoiden näkemykset vielä näistä tuloksista ja siitä kehityksestä. Ja tämä toinen kuva tässä graafissa on sitten taas tämä 12 kuukautta eteenpäin katsova PE-luku ja mitä sille on tapahtunut tässä vuoden aikana. Eli siinä on 2 faktoria, jotka vaikuttaa tähän, se osakkeiden hinta sekä se tulosennuste. Eli samaan aikaan, kun tulosennuste menee ylöspäin, osakkeiden hinnat tulee vielä samaan aikaan alaspäin, niin se PE-luvun muutos on ollut aika niin kuin huomattava ja se on laskenut niin kuin yli 20% tässä tämän vuoden alusta lähtien. No tällä hetkellähän nuo arvostuskertoimet on tullut alas oikeastaan sen takia, että hinta on tullut niin kovaa alas tuolla osakemarkkinoilla. Mutta mitä sitten, jos nämä analytikoiden ennusteet ei osukaan ihan nappiin, vaan pahimmassa tapauksessa jopa romahtaa, niin silloinhan nämä arvostuskertoimet ei enää olekaan ihan niin edullisen näköisiä. Juuri se riski tässä nimenomaan tällä hetkellä on. Eli nyt paljon niin kuin riippuu siitä, että pääseekö yritykset tosiaan näin korkeisiin tulosodotuksiin, mitä näihin osakkeisiin tai arvioihin tällä hetkellä ladattu. Eli nämä tuntuu mun mielestä olevan aika optimistisia tällä hetkellä ottaen huomioon kaikki, mitä tässä niin kuin ympärillä tuntuu tällä hetkellä tapahtuvan. Ja just sen takia musta tuntuu, että tämä onkin yksi niistä niin kuin isoimmista riskeistä, joka niin kuin realisoituessaan olisi vielä semmoinen tekijä, joka voisi laskea osakkeiden hintoja entisestään tästä. Ja sitten rahapolitiikan pariin. Eli Fedihän on sanonut, että se aikoo pienentää omaa tasettaan, ja no tästäkin kuvaista näkee, että se ei ole ehkä ainakaan ennusteiden mukaan mennyt, niin pystyykö Fedi ensinnäkään kiristämään tasetta samaan tapaan kuin mitä se on sanonut tekevänsä, ja toiseksi, niin miten se sitten vaikuttaa osakemarkkinoihin? Joo, tässä ollaan niin kuin ison tuntemattoman edes siinä mielessä, että koskaan näin niin kuin isoa kvantitatiivista tiukentamista
ei olla tehty, eli tasetta ei ole koskaan pienennetty näin kovaa tahtia, kun Fed on alkamassa pienentämään sitä nytten. Ja niin kuin näkee, että miten Fed on aikaisemmin ennustanut tätä omaa taseen pienentämistään, niin ne ei ole ihan osunut lankulle, kun ehkä niin kuin pienen hetken ajassa, ja sen jälkeen ollaan päädytty käytännössä taas laajentamaan, eli ostamaan lisää noita valtion velkakirjoja ja muita arvo-oppereita tuonne taseeseen. Eli nyt tosiaan kesäkuun alusta tämä alkoi tämä taseen pienentäminen, se on ensimmäistä 3 kuukautta 47,5 miljardia kuukaudessa, sen jälkeen 95 miljardia kuukaudessa. Tässä on yksi asia hyvä ottaa huomioon, eli tosiaankin Fed ei ole myymässä mitään sieltä taseestaan markkinalle, vaan siellä taseessa on paljon näitä erilaisia velkakirjoja, jotka periaatteessa koko ajan pikkuhiljaa erääntyy, niin nämä taseessa olevat velkakirjat, niiden vaan annetaan erääntyä, ja sitä rahaa ei uudestaan käytä uusien velkakirjojen ostamiseen. Eli käytännössä Fed ei myy markkinalle mitään sieltä taseestaan, vaan antaa vaan niin kuin sen taseen niin kuin rullata ja näiden velkakirjojen erääntyä ja niitä rahoja käytä uusien velkakirjojen ostamiseen. Eli siinä mielessä tämä ei ole ehkä niin dramaattinen, mitä tämä kuulostaa. Et toki se isoin vaikutus on tässä, kun tähän mennessä ollaan ostettu markkinoilta niitä velkakirjoja, on se, että se oikeastaan suurin ostaja on nyt pois sieltä markkinoilta, ja se velkakirjamarkkina saa sinänsä toimii sitten niin kuin itsenäisesti, kuten sen kuuluisi toimia, ja mielenkiintoista on nähdä, että miten se vaikuttaa, että se isoin ostaja yhtäkkiä lähtee pois sieltä velkakirjamarkkinalta, että lähteekö se nostamaan noita korkoja, koska niin kuin puhuttiin, niin se olisi ehkä niin kuin yksi näistä fataaleimmista asioista, mitä voi tapahtua, että se 10-vuotisen velkakirjan korko nousisi tuolla Jenkeissä yli 3,5%. Sitten sulla oli, Jukka, siinä riskilistauksessa vielä muutama semmoinen kriisin poikanen oikeastaan, jotka ei vielä ole millään tapaa päällä, mutta ne muhii pinnan alla ja saattaa eskaloitua tässä, kun pökelö osuu tuulettimeen niin sanotusti. Joo, tosiaankin. Ja yksi näistä on potentiaalinen valtioiden velkakriisi. Eli nyt tosiaan, jos katsotaan näitä korkoja ja korkomarkkinoita, että miten nämä on tätä alkuvuonna hinnoitellut näitä riskejä ja sitä, että inflaatio on niin korkealla, keskuspankit on selkeästi täysin myöhässä sen niin kuin rahapolitiikan kiristämisen suhteen, että EKPn kokoushan on nyt tämän viikon torstaina, ja EKPn ohjauskorkohan on vielä negatiivisen puolella samaan aikaan kuin euroalueen inflaatio, jossa yli 8%, eli niin kuin täysin niin kuin rahapoliittinen virhe, koska ainut tekijä, että keskuspankilla on se hintavakauden vaaliminen, ja tavoitetaso siinä on siinä 2%, ja nyt ollaan niin kuin aivan erilaisissa lukemissa, ja keskuspankki ei tee mitään tällä hetkellä. Nyt ehkä saadaan jotain signaaleja siitä, että korot nostetaan, eli sitä nostetaan sieltä negatiivista ehkä nollaan, ehkä vähän plussaan puolelle, mutta markkina ei ainakaan niin kuin tykkää tästä tilanteesta tällä hetkellä yhtään, ja se näkyy kaikkien euroalueen valtioiden korkojen nousuna sekä sitten tämän korkoeron kasvamisena näihin niin kuin potentiaalisiin kriisimaihin. Eli tässä on esimerkkinä vaikka Italian korko, joka on tuolta viime vuoden lopusta alla 1% pompannut jo lähelle 3,5%. Eli samaan aikaan, kun se nousee, niin se nousee paljon nopeampaa kuin näiden turvallisempien maiden korot. Eli Saksan korko on vasta tuossa pikkasen yli prosentissa. Eli tässä niin kuin tämä korkospredi näiden kahden eri valtion korkopaperin välillä on kasvamaan päin. Ja tämä on niin kuin se iso ongelma siinä, että jos tämä ero lähtee tästä vielä isonemaan, niin ollaan taas siellä niin kuin kriisitilanteessa, missä oltiin silloin eurokriisissä vuonna 2012-2013 muistaakseni. Eli keskuspankit on jo aika isoissa ongelmissa tämän inflaation kanssa, näiden kohoavien korkojen kanssa, eli jollain tavalla nämä pitäisi aika nopeasti saada hallintaan. Tai tässä on semmoinen mahdollisuus, että tämä tosiaankin eskaloituu isommaksi kriisiksi, joka sitten taas niin kuin vaikuttaisi tosi selkeästi ehkä sen talouden puolelle, mutta ainakin tänne niin kuin osakemarkkinoiden puolelle. Ja sen takia tätä kehitystä kannattaa myös seurata. Eli me ei missään nimessä haluta nähdä kesän aikana, että nämä korkokäyrät jatkaa osoittamista tällä kulmakertoimella ylöspäin. Ja viimeisenä listallahan oli sitten nämä kaikki tämmöiset yllätykset, eli jos se nyt tulee joku Putin 2 tai joku muu vastaava Jeppe heittää jotain kikkaa, niin kuin mikä sitten taas vaikuttaa oikeastaan koko maailmaan, että näitähän ei ikinä tiedä, että mitä sieltä kulman takaa ilmestyy. Joo, kuten viime vuosina ollaan nähty, niin mitä vaan voi tapahtua ja asiat voi mennä huonompaan suuntaan hyvinkin nopeeseen tahtiin. Eli se on aina hyvä pitää niin kuin mielessä. Että tässä on niin kuin
listattuna paljon erilaisia riskitekijöitä, että siinä mielessä niin tämä nykytilanne on semmoinen, mikä markkinoilla on tiedossa. Jos missään näissä ei mennä niin kuin huonompaan suuntaan, vaan pikkuhiljaa se kehitys lähtee enemmänkin niin kuin paranemaan, niin markkinoilla on mahdollisuus nousta ylöspäin, mutta jos joku tai jotkut näistä alkaa kriisiytymään ja menemään huonompaan suuntaan, niin sen jälkeen osakemarkkinatkin on varmasti taas pikkasen ongelmissa. Ja ennen kuin päästään kurkkaamaan meidän salkkuihin, niin pienen kaupallisen tiedotteen pariin. Eli Nordnetista löytyy nykyään myös Lontoon pörssi kaupankäynnin kohteena. Ja mitä siinä nyt tulee oikeastaan huomioida sitten sen lisäksi, että siellä on ylipäätään erilaisia uusia osakkeita, niin on se, että sieltä lähtee aina 0,25% valuutanvaihtokulu ja sitten vielä kaupan päälle tämmöinen 0,5% leimavero. Nyt tämän kuun loppuun asti niin voi käydä vielä ilman välityspalkkiota kauppaa, mutta sen jälkeenhän siihen totta kai tulee sitten vielä välityspalkkio päälle, niin pidätte ne sitten mielessä, kun jos lähdette sitten Lontoon pörssiin hutkimaan. Tässä on vielä tämmöinen posvenska-ilmoitus siitä, että millaista osaketta sieltä mahdollisesti löytyy. Eli tässä on ensimmäisen päivän ostetuimmat osakkeet, eli sieltä löytyy Rolls-Roycea, Bae Systems, ei aavistustakaan mikä se on. Sitten on Rio Tinto, Jukka sanoi just äsken, että se on joku kaivosyhtiö. Unileveri päivittäistavaroita, Shellia, joka totta kai sitten tämä kaikkien tuntema öljyyhtiö tai ehkä tuolla maanteellä näkee näitä huoltsikoita. Mutta nyt kun on tämä pois alta, niin mennään tuonne salkkujen puolelle katsoa, niin ilmeisesti sullakaan ei ole siellä oikeastaan mitään sen kummempaa tapahtunut, vai onko? No juuri näin, eli tosiaan pikkasen keventelin Tesla-positioon tuohon viime viikon nousuun, eli tarkoituksena vaan treidata tuon position ympärillä. Uskon, että sain myytyä kovempaan hintaan kuin mihin saan mahdollisesti ostetusta vielä tästä takaisin. Eli ihan semmoinen pieni muutos vaan tuossa viimeisen viikon aikana, ja koska toi year-to-date-käyrä ei oikeastaan niin kuin muuttunut mihinkään, se on mennyt pelkkää flättiä tässä viimeisen viikon ajan, niin ajattelin vaihtaa vaihteen vuoksi tähän 1 vuoden käyrään ja katsoa sitä, eli tosiaan viimeisen vuoden aikana kuitenkin ihan niin kuin kohtuullisen tuoton saanut markkinoilta yli 30%, ja mikä mukavinta on tämä ero tuohon markkinaan. Eli siinä vaiheessa, kun markkina lähti alaspäin, niin kuitenkin oma käyrä on tuolla vielä niin kuin käytännössä ATH-lukemissa, eli markkina on taas niin kuin voitettu aika selkeällä erolla tässä viimeisen vuoden aikana, mikä tietysti tyydyttää tämmöistä niin kuin treidaajaa. Mutta mitään muutoksia salkkuun ei juurikaan ole tullut, mutta tosiaankin, kuten käytiin tuolla graafien puolella, niin uskon, että tällä kertaa tehtäisiin korkeampi pohja kuin se edellinen pohja, eli nyt jos seuraavien päivien, viikkojen aikana tullaan alaspäin, niin luultavasti hankin taas jonkunlaista täytettä lisää tuonne salkkuun, ja lähden siitä odotuksesta, että nähdään sitten seuraava pomppu markkinalla, joka veisi vielä edellistä pomppua korkeammalle tässä kesäkuukausien aikana. Ja sullakaan ei varmaan tässä viimeisen viikon aikana isompia muutoksia tapahtunut täällä salkussa. Ei ole mitään. Ja no, sulla nyt toi graafi näytti ihan kivalta, kun otti tuon vuoden käyrän, mutta mulla se ei oikeastaan ole yhtään sen parempi. Että totta kai toi nyt on vaan toi vajaa 5 pinnaa pakkasella vuoden ajalta, kun taas sit se YTD oli niinku roimasti enemmän. Mitähän tässä nyt oikeastaan olisi sen kummempaa? No viime viikolla tuli se shortti otettu ja heitettiin läppää, että jos se saisi markkinat nousemaan, mutta ei se käynyt sitten ihan hirveän. Et ehkä olisi pitänyt isompi laaki heittää sinne kerralla, niin se olisi sitten saanut vähän semmoista kickstarttia tuonne pörssinousuun. No onko sinulla minkälaisia ajatuksia muuten tästä niin kuin kesän ajalta, jos mietitään nyt jo seuraavaa pari kuukautta, kun ei paljon tehdä jaksoja tai muutenkaan heitä välttämättä kommentoimaan tässä, niin onko ostohaluja vai ootatko tosiaankin vielä niin kuin selkeästi laskevia kursseja ennen kuin uskaltaudut tuonne ostolaidalle? Kyllä varmaan täytyy vähän sillain, ei ehkä ihan joka päivä koko ajan seurata markkinoita, mutta kyllä varmasti niin kuin viikkotasolla tulee katsottu, että missä sitä oikein mennään, ja kyllä mä sitä edelleen odottelen sitä niin kuin seuraavaa, vähän alempaa pohjaa, koska edelleen on sitä mieltä, että tämä lasku ei ole tässä. Käteispaino on ihan hyvä mun mielestä pitää tässä vaiheessa, ja mielellään pidän sitä salkussa. Ja nämä osakkeet, mitä nyt salkusta löytyy, niin siellä on ehkä suurimmalla painolla sitten uraania, että siellä on useampaa eri uraanilappua, siihen on kova luotto, omaa pulju Nuunettia, ja sitten siellä on nämä Teslat, Alibabat ja Metat, mitä mulla on ollut aikaisemminkin ja pidempäänkin salkussa, niin näillä mennään nyt kesää kohti, ja toivon mukaan ne olisi sitten ainakin loppusyksystä edes korkeammalla. Ei välttämättä nyt tässä kesäaikana, että yleensähän se on vähän niin, että kesällä pörssi rauhoittuu, mitään ei oikeastaan tapahdu. Voi olla, että vähän livutaan ylös tai alas, mutta mitään merkittäviä liikkeitä harvemmin tapahtuu. Jes, eiköhän tämä viikon jakso ollut tässä, ja ensi viikolla sitten viimeinen jakso ennen kesälomia.
Se on just näin. Pistäkää vaikka kommenttia vähän siihen videon alle, että mitä te haluaisitte vikassa jaksossa tältä keväältä nähdä, niin voidaan yrittää ympätä sitten vaikka Q&A-osion muodossa. Ja pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen ja nähdään tältä keväältä viimeisen kerran ensi viikon aikana. Hyviä treidejä.